No niin, hyvää päivää mun katselijat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä kerron teille pikkusen tällaisesta maailmanrakennusjutusta, jota mä oon tehnyt. Tää niinku sijoittuu yhteen mun skifi-tarinaa. Menee aika pitkälti cyberpunkin puolelle tää homma. Tämä tarina periaatteessa on niinku lähtenyt kokonaan tämmöisestä ideasta, kun tarinat voi lähteä hahmoista, tarinat voi lähteä maailmoista, tarinat voi lähteä ideoista, niinku tavallaan jostain keksinnöstä tai jotain. Tarinat voi lähteä näistä, mun mielestä näistä kolmesta asiasta ainakin liikenteeseen. Niin tämä tarina on meikällä startannut tämmöisestä ideasta kuin alt reality. Mä kerron teille, minkälainen on alt reality tai alt todellisuus. Tää homma niinku sijoittuu semmoiselle planeetalle, jonka mä oon kehittänyt, tai mulla on itse asiassa kaksi skifi-planeettaa tai tämmöistä kyberpunk-planeettaa sinänsä. Mut toinen niistä on semmoinen kuin Quantum City, niin Quantum City on hyvin kehittynyt teknologiansa kannalta. Siellä toimii tämmöinen systeemi kuin Alt Reality. Alt Reality on periaatteessa tämmöinen järjestelmä, joka on korvannut niin kuin tietotekniset laitteet, kuten esimerkiksi älypuhelimet, tietokoneet, niin kuin tämmöiset perus PC:t, serverihommat on edelleen olemassa, koska Alt Reality toimii kokonaan pilvessä, niin silleen. Mutta ne päätelaitteet on korvattu tämmöisellä siruilla, no tässä on kysymys Augmented Realitystä, mutta vietynä ihan Uber-tasolle. Tämmöisellä siruilla, joka asennetaan ihmisten aivoihin sitten. Alt Realitys on muutamia ominaisuuksia. Tämän planeetan ja ehkä muillekin planeetoille voi tulla. Mä en ole vielä onnistunut tuossa mun universumissa tätä kaupallistaa niille muille planeetoille, kun on paljon sellaisia rotuja, jotka on niin kuin hyvin vastahakoisia tämän teknologian suhteen. Ei aina onnistu, mutta kuitenkin siellä Quantum Citys tämä toimii hyvin. Tai mitä se nyt ottaa. Jos pitää selittää muutamia ominaisuuksia just Alt Realitystä, mitä Alt Reality on, niin Alt Reality on tosiaan tämä siru, tämmöinen implantti, joka asennetaan ihmiseen, ja se on vähän, no se on eräänlainen tämmöinen, no siis se on käyttöjärjestelmä, mutta se on toisaalta myös niinku, se on tavallaan työpöytäympäristö, mutta se on niin kehittynyt, että ei sitä voi oikein kutsua enää työpöytäympäristöksi siinähänsä. Alt Reality on niinku semmoinen kokonaisuus erilaisia palveluita, joita sit Quantum Cityssä niinku on tarjolla, että ensinnäkin se sosiaalisen median puoli tai se semmoinen niin kuin sosiaalisoinnin puoli tässä Alt Realityssä, niin maailma on muuttunut tässä vaiheessa, tässä mun todellisuudessa, kun mä oon tosiaan tämmöinen epäsosiaalinen Asperger, niin mä oon ajatellut sitä, että miten me voidaan luoda tästä maailmasta semmoinen, että tämä toimisi oikeasti. Niin mä oon kehittänyt tämmöisen idean kuin hierarkinen tai sipulimainen identiteetti, tai no ylipäätänsä hierarkinen identiteetti, ja sitten tämmöinen käsite kuin identiteettioikeudet. Tämä on niinku semmoinen, identiteettioikeudet on esimerkiksi tämmöisiä, että jos sä oot Quantum Cityssä vaikka niinku totuusetsivä tai poliisi tai jotain, niin sulla on pääsy erilaisiin tietoihin ihmisistä kuin muilla. Sulla on pääsy semmoisiin juttuihin, mitä muut ei välttämättä tiedä. Eli jos sulla on Alt Reality päällä, sä kävelet Quantum Cityssä ja sä oot poliisi ja sä näet ihmisiä, niin sä näet niiden rikosrekisterit ja kaikki muut rikostaustat niin kuin heti.
heti, mutta jos sä et oo poliisi tai näin tälleen, niin sä et näe näitä. Tää on vähän semmonen idea, että tää on sinänsä pöllitty semisti vähän niinku psykopassista, koska psykopassissa visin Ken Urobutsin kässämä tota anime, niin oli tää just tää psykoluokitus, joka oli se, että joku tietty numeromäärä niin määrätti sen, että oot sä järjissäs, ja sitten näillä lain puolella olevilla tyypeillä oli nämä aseet, joilla pystyisit ampua vaan siinä tilanteessa, ja se määritti sen, että mikä on se tappavuusaste, se ase sit sen perusteella, että mikä on se rikollisen niin kuin se psykopääsluokitus. Mutta tässä ei mennä ihan näin syvälle. Tässä on niinku kysymys vaan siitä, että poliisit ja etsivät ja muut niin pystyy näkemään näiden ihmisten rikos niinku taustat. Mutta jos sä oot tavallinen tällainen, niin sä et pysty. Toinen juttu se, mikä on niinku just tää juttu, että sä näet ihmisistä jotain. Vähän niinku videopeleissä sä näet ihmisistä jotain, kun sä tuut niitä vastaan. Sitten ihmisillä on tämmöinen sipulimainen tai hierarkinen identiteetti, joka toimii vähän niillä samalla idealla kuin Facebookissa, että jos sä esimerkiksi lisäät jonkun kaveriksi, niin sanotaan silleen, että ihmisellä on identiteettitaso 1 ja se on korkein. Se näkyy ihan kaikille siinä planeetalla oleville tyypeille. Sä voit heittää siihen jotain juttua itsestä. Periaatteessa sä voit määritellä ihan just niin paljon kuin sä haluut siihen. Ja sitten sulla on joku nimi. Mutta Alt Realityssä tai tässä meidän ympäristössä, tässä Quantum Cityssä, niin nimetkin ei ole absoluuttisia. Ihmisellä ei ole periaatteessa oikeata nimeä ollenkaan. Kaikki riippuu siitä identiteettitasosta, millä operoidaan. Ja sen takia, ja sit kun periaatteessa näet aina sen toisen ihmisen nimen, niin sun ei tarvi enää muistaa kenenkään nimi. Tämä on vittu käytännöllistä sitten, koska se on siinä, se näkyy siinä. Mä en tiedä, voiko nämä nimet itse määritellä, ehkäpä, mutta silleen, että esimerkiksi näin, että okei, että on kaksi tyyppiä, ja toinen tulee sitten toista vastaan, ja sitten se näkee siitä sen profiilista jotain, joka on se ylimmän tason se kuori siitä identiteetistä, se on se ylin kerros. Ja sit se on vaikka siinä heittänyt siihen jotain tietoa itsestään. Mitä nyt ihmiset vois haluta kertoa itsestään? No vaikka sen, että se katsoo jotain Quantum Cityn versio My Little Ponysta tai jotain tämmöstä. Ja sit se toinen tyyppi on silleen, että ei vittu, että toinenkin tyyppi, joka katsoo My Little Pony. Ja sit se heittää sille ystäväpyynnön. Ja sit kun se heittää sille se ystäväpyynnön, niin jos se toinen hyväksyy, niin se avaa sille seuraavan kerroksen sen identiteetistä, jossa on sitten lisää tietoa siitä, mitä se on saattanut kertoa ja näin. Niin tässä on niinku idean koko tässä jutussa se, että meidän ei tarvitse tulevaisuudessa enää niin paljon puhua toistemme kanssa, vaan me niinku kerrotaan itsestämme jotain, niin sitten me voidaan keskustelut sitten ohjata ihan muihin juttuihin silleen, niin kuin niitä ei tarvitse käsitellä niin kuin niitä, että vittu, että kuka tykkää My Little Ponysta. Se voi vaikka laittaa sinne, että sen suosikki My Little Pony on vaikka sitten joku, mikä se on, se Rainbow Dash. Niin sitten sen toisen ei tarvitse, jotka kysyy siltä, että mikä on sun suosikki My Little Pony sitten, kun ne kummatkin tietää, että ei vittu, että toi tyyppi tykkää My Little Ponysta sitten, niin niitä ei tarvitse enää kysellä toisiltaan sitä, vaan ne niinku tietää sen heti, ja tämähän on just sosiaalisen median se, tai ylipäätänsä meidän internet aiheen se pointti, että meidän se tapa ja se tarve, millä me kommunikoidaan, se muuttuu hyvin paljon, ja tämä on nyt vain yksinkertainen asia, mikä kaikkien normaalienkin ihmisten pitää vaan ruveta pikkuhiljaa tässä hyväksyyn, kun teknologiamiehet hallitsee tätä maailmaa. Siinä vaiheessa just tämä ihmisillä on hierarkkinen identiteetti, jossa voi määrittää se, että kuinka paljon ihmiset tietää susta, sulle ei enää oikeaa nimeä,
periaatteessa sun nimi riippuu siitä, että mille tasolle päästään sinänsä tämä UI, miten tämä toimii, sit, niin tämä on vähän semmoinen, mitä mä en ole vielä miettinyt hirveästi, mutta joka tapauksessa. Eli vähän semmoinen kulttityyppinen rakennelma, jokainen ihminen on sinänsä kultti. Ja silleen, mitä muuta alt realities on, niin alt reality nyt sinänsä käsittää sen, niin kuin sen Quantum Cityn tai tulevaisuuden internetin sinänsä kokonaisuudessaan, mutta on edelleen videopalveluita, mutta videopalvelut siinä mielessä asiat on muuttunut ihan hirveästi, koska ihmiset, joilla on alt reality siru, niin pystyy niiden silmillä pelkästään periaatteessa, koska kaikki nauhoitetaan, ihan kaikki mitä Quantum Cityssä, alt realityssä elävien ihmisten tai ne sirun omaavien ihmisten aisteissa tapahtuvat jutut, kaikki periaatteessa nauhoitetaan. Ja sitten ihmiset pystyy leikkaamaan sieltä tiettyjä kohtia, joita ne voisit uppaa niille videopalvelusivustoille, voi lähettää toisille omista aisteistaan niitä juttuja. Ja sitten jos toinen ihminen haluaa katsoa sen jutun, niin se pystyy, kun se painaa sitä play-nappulaa, niin se periaatteessa siirtyy siihen toisen ihmisen kokemukseen ihan kokonaisuudessa. Se tuntee kaiken, koska kaikki tämän alt realityn kautta, tämä on sitten enemmän jo Sword Art Online-meininkiä, niin kaikki tämän alt realityn kautta tapahtuva aktiviteetti, tai niin kuin ylipäätänsä kaikki todellisuudessa tapahtuva aktiviteetti, niin menee jossain määrin talteen, jotta sitä voidaan sitten niin kuin, että ei tarvi enää painaa sitä rec-nappulaa, jos sä näet jotain, joka on siistiä, sun ei tarvi nauhoittaa sitä, vaan sä voit katsoa vaan sitä, ja sitten sen jälkeen, kun sä oot silleen, vittu, toi pitää jakaa, niin sitten sen jälkeen sä voit jakaa sen silleen, niin sä voit kelata sen sun aikajanaa siinä alt realityssä. Leikata sieltä sen kohan, minkä sä haluut, ja sit uppaa sen. Ja sit uppaa sen, tai lähettää sen jollekin sun kaverille, ja tälleen. Ja silleen se sitten toimii. Tuosta alt realityn niin kuin UI:sta mun pitää sanoa se, että alt reality UI on tämmönen kolmiulotteinen niin kuin työpäiväympäristö periaatteessa, että sä pystyt siirtämään ikkunoita, sen lisäksi, että sä pystyt siirtämään ikkunoita niin kuin nykyäänkin Windowsissa tai Linuxissa tai Macissa. Ja skaalaamaan niitä, niin sen lisäksi sä pystyt siirtämään ikkunoita kauemmas ja lähemmäs. Että jos sä haluat esimerkiksi katsoa jotain elokuvaa, niin sä voit sijoittaa sen kauemmas ja laittaa sen isoksi, niin kuin sen ikkunan, koska kaikki tapahtuu vaan sun retinassa tai päässä. Niin sä voit sijoittaa sen ikkunan kauemmas tai lähemmäs ja sit sä voit skaalata sitä, että kuinka iso se on. Ja silleen. Sitten niiden ikkunoiden reunoille jäävät alueet tai muut, niin sä voit niin säätää sitä, että kuinka läpinäkyvä se on, kuinka paljon näkyy todellisuutta sieltä takaa. Periaatteessa voit siirtää sen opasiteetin kokonaan silleen, että sieltä ei näy mitään. Joissakin tilanteissa tässä niin kuin Quantum Cityssä on semmosia paikkoja, kun kaikki on periaatteessa kytketty jollain tapaa yhteen, niin sellaisia paikkoja, joissa ihmisten alt reality sirun sit, niin kun sä kävelet siihen paikkaan sisään, niin syötetään sitten tämmöinen niin käsky, joka niin kuin, säätää sen alt realityn semmoiseksi, että sä et periaatteessa voi käyttää sitä, että sun on pakko havainnoida sun ympäristöä. Tällaisia on esimerkiksi, voisi olla esimerkiksi suojatiet vaikka, mitä kaikkea muuta. No, mutta siis tällaiset alueet, joissa niin kuin pitää olla skarppina, niin alt reality sammuu näissä tilanteissa. Et luultavasti suojateihin on sijoitettu joku tämmöinen mikä sitten keskustelee tämän ihmisen piirin kanssa sitten. Mm.
mitä muut alt-realitista voi sinänsä tota sanoa, just ihmisillä voi olla edelleen näkyvitty kaverilistat ja muut, hierarkiset identiteetit ja se käyttöliittymä, se on tollanen, internet sinänsä on se varmaan muuttunut aika paljon tossa vaiheessa, että mitä kaikkea on, mutta se, että miten internetin kanssa ollaan tekemisissä, niin se on se asia, mikä on varmaan muuttunut vielä enemmän, niin on se, että me ei tarvitse enää käyttää näitä laitteita, koska kaikki on meidän, niin kuin, me asennettu meidän sisälle ja silleen, Eli siis todellisuus, jos miettii sitä, niin on käytännössä just semmoinen, että sä et voi ikinä tietää sitä, että kuvataanko sua, jos sua kuvataan, niin tai periaatteessa ihan kaikki periaatteessa tallennetaan jossain määrin silleen, se, että kuinka paljon kauan tätä dataa säilytetään, niin en tiedä, mutta kaikki tallennetaan ja sitten käyttäytyminen on sitten sen mukaista periaatteessa ihmisiä. Sinänsä musta tuntuu, että Quantum Cityssä eläminen on paljon vapaampaa ja silleen, ja ihmisiä ei oikeastaan enää kiinnosta toistensa hölmöä nyt, kun kaikki tietää, minkälaisia sekoilijoita sitten kaikki on, niin ei niitä enää kiinnosta silleen samalla tavalla kuin Ei tommosessa maailmassa sitten enää pääse syntyä mitään skandaaleja, kun kaikki tietää minkälaista se on, niin silleen. Mutta just se, että sä et sinänsä voi luottaa olla niin kuin oikeasti yhtään kenenkään silleen, koska kenenkään ei voi tällaisessa maailmassa enää luottaa silleen niin kuin mitään salaisuuksia ei ole enää olemassa tämmöisessä maailmassa, vaikka ihmisillä on se sipulin omainen identiteetti ja se kaikki niin sinänsä ihmiset on silti hyvinkin läpinäkyviä tällaisessa maailmassa täytyy oikeasti siellä selviä ne, jotka selviä ne parhaiten, että niin kuin pystyy eläinten kanssa. Tuollaisessa maailmassa ei selviä enää semmoiset ihmiset, jotka ei pysty niinku sulattamaan sitä, että sulla ei ole mitään salaisuuksia, ja sitten tuollaisessa yhteiskunnassa, kun kenelläkään ei ole enää mitään salaisuuksia periaatteessa, niin sitten kaikki on vähän niinku samalla viivalla ja kaikki rupeaa pelaamaan yhtäkkiä ihan vitusti paljon paremmin yhteiskunnassa silleen, ainakin teoriassa. Mitähän muut alt-realitystä ja Quantum Cityst voi niinku sanoa. No mulla on muutamia ideoita, mitä muita asioita voisi olla, niin alt-realitys voisi olla tämmöinen ominaisuus, että kun ihmiset vois määrittää se, että mihin ne haluaa kävellä esimerkiksi, niin koska kaikki alt-realitin käyttäjät on kytketty jossain ja kuitenkin toisiinsa, kaikki niiden kehot, niin ne pystytään kalibroimaan ne kehot silleen, että ne ei kävele toisiaan päin esimerkiksi liikenteessä, mikä tekee sen, että siellä voi olla semmosia kävelyväyliä, joissa ihmiset voi kävellä ja käyttää alt-realityä semmoisessa full opacity, tai semmoisessa, että se peittää täysin kaiken todellisuuden, ja silti niiden fyysinen keho pystyy kävelemään siellä niin kuin silleen, koska kaikki toimivat semmoisena yhtenä kokonaisuutena alt-realityssä. Ja silleen.
Sitten se tämmönen juttu, minkä mä pöllin varmaan, tässä on nyt ideoit pöllitty hetkinen ainakin. No Neuromancerista mä pöllin sen idean Quantum City, että Quantum Cityssä on aina yö. Psykopassista mä pöllin varmaan ton niinku idean just, että ihmisistä pystyy tämän näkemään tietynlaisia juttuja silleen niinku tämmösen, mutta tää nyt ei sinänsä varmaan edes psykopassista niinku alkuperiaan tullut juttu tähän. En muista, oliko tuossa Ghost in the Shellissä jotain tämmöistä, mutta kuitenkin. Sitten yksi juttu, minkä mä pöydän semmoisesta pelistä kuin Syndicate, niin oli se, että kun Syndicateissa oli nämä ylemmän, korkeamman kehityksen ihmiset, mä en muista, että onko Deus Exissä kanssa, ei vissi. Mutta Syndicateissa oli muuten Skrilleksin tunnari Syndicateissa, oli tosi hyvä peli silloin joskus aikoinaan. Syndicateissa oli se idea, että on tämmönen pieni populaatio, jotka ei ole suostunut ottaa näitä siruja vastaan, ja ne periaatteessa on kaiken ulkopuolella, koska sitten tässä vaiheessa kaikki raha tietenkin kulkee Alt-Realityn kautta, kaikki maksaminen, koko se rahajärjestelmä, mä en tiedä, että onko siinä vaiheessa enää niinku fiat currencya tai että onko siinä vaiheessa tämmöistä niinku samalla idealla toimivaa valuuttaa kuin euro ja dollari. Luultavasti ehkä ei ole, mutta kaikki toimii kuitenkin Alt-Realityn kautta. Eli jos sä et ole mukana tuossa järjestelmässä, niin sit sä et periaatteessa voi tehdä yhtään mitään siinä yhteiskunnassa. Niin on semmoinen pieni populaatio, joka sitten niinku elää Alt-Realityn ulkopuolella Quantum Cityssäkin, mutta suuri osa niistä, jotka elää sen ulkopuolella, niin tietenkin haluaa sieltä planeetalta pois ja on lähtenyt sieltä pois. Mutta kuitenkin siellä on niinku vähän niitä tyyppejä, jotka ei niinku elä sen Alt-Realityn sisällä, ja se on ihan sairasta katsoa silleen ulkopuolisen silmin sitä niinku touhua, mitä siellä on, mutta sellaista kuitenkin eli periaatteessa mikä tässä on niinku se idea. Niin on se, että ensinnäkin just se, että ihmiset pystyy mennä toistensa kokemusten sisään periaatteessa. Että jos joku ihminen on vaikka silleen, ne vaikka riitelee, ja se on silleen, että se nyt tajuu, mitä mä tarkoitan, ja sit se ottaa sen, leikkaa sen yhden kohdan sieltä, ja sit se lähettää sen sille toiselle, ja sit se näkee ja tuntee ja kaikkea, ja kokee se koko tilanteen, niin kuin se toinen ihminen kokee, niin sit se on silleen, että aah joo, kyllä mä nyt tajuun silleen tavallaan. Tässä se idea, että me viedään tämän teknologian kautta tämä ihmisempatia ymmärrysjuttu ihan toiselle tasolle sitten ja silleen niin. No joo, eipä mun silleen tosta varmaan pidä Alt-Realitystä oikeastaan muuta sanottavaa vissiin tässä vaiheessa, mutta kuitenkin pointtina on se, että tällä hetkellä meidän niinku, nämä internet ja internetpalvelut sekä todellisuus on vähän niinku irrallaan toisistaan. Meidän pitää jossain vaiheessa ruveta niinku britkeä tai sillottaa näitä maailmoita toistensa päälle sille, että me ruvetaan rakentaa semmoinen kokonaistodellisuus, joka on ryyditetty sitten meidän teknologialla. Ja se ei tuu niinku, ja se tulee muuttaa ihan hirveästi asioita, jotka niinku käsittelee just näitä asioita, niinku yksityisyys ja kaikki tämmöiset jutut, nämä tulee olemaan ihan historiaa sit siinä vaiheessa, kun näin on tapahtunut. Ja,
ja se, että keitä me ylipäätänsä ollaan, niin meidän pitää miettiä nämä asiat ihan uudestaan, ihan uudestaan ja sille, että mutta tämä luultavasti on teknologisen kehityksen seuraava vaihe, että mä niinku yritin tässä mäpätä nyt tavallaan teille sen, että mitä ylipäätänsä tämä meidän teknologinen todellisuus on. Se on ne laitteet, se on ne palvelut ja sitten se on se, niinku se koko se käyttöliittymä ylipäätänsä. Nämä meidän palvelut alkaa olla aika vitun korkealla tasolla. Niinku, nämä on ihan hirveän korkealla tasolla, nämä palvelut, mitä kaikkea meillä on. Mutta meidän päätelaitteet ja käyttöliittymät on ihan hirveän niin kuin alkukantaisia periaatteessa. Että jossain vaiheessa, kun mä mietin näitä kaikkia niin kuin käyttöliittymiä, niin mä tajusin se, että ei vittu, että me ollaan kyllä ihan menneisyydessä, jos miettii sitä, että millä tasolla niin kuin videopelit on suhteessa käyttöliittymiin, niin käyttöliittymät on ihan niin kuin alkukantaisia. Tämä luultavasti johtuu siitä, että meidän päätelaitteet on niin erilaisia, että me ei voida niinku rakentaa sellaista käyttöliittymää, joka olisi just esimerkiksi kolmiulotteinen tai niinku kaikkea muuta. No se olisi ihan turhaa kanssa kaksiulotteisella screenillä ehkä tehdä kolmiulotteinen käyttöliittymä, mutta tällaisessa systeemissä, jossa koko tila, kuvittele nyt, että sulla on se koko tila, mitä sun edessä on, sä voit sijoittaa sinne ikkunoita ihan mihin tahansa, kauemmas, lähemmäs, jakaa niitä ihan mitenkä haluat. Kaikki tää tapahtuisi ilman periaatteessa näppäimistöä, hiirtä, ilman mitään. Pelkästään luultavasti vaan sun silmiä ja sun ajatuksia lukemalla ja sitten sun silmien liikkeen avulla. Ja sitten just sitä, että luetaan sitä, että mitä sä haluat tehdä ja mitä ei. Tämä on niinku se juttu, kun tuolla Elon Muskillahan se joku yritys, joka, mikä se oli sen, se joku Neuralle X tai joku se, mikä vittu se oli, Se yritys, mikä ideana oli luoda semmoinen systeemi, jonka avulla sit pystyttäisiin tietokonetta käyttämään niin kuin ajatuksella. Tai ajatusohjattu tietokone tai tämmöinen niin kuin käyttöliittymä ylipäätänsä, niin tämä on varmaan just se juttu, mutta se tulee olemaan hankalaa, koska mistä sitten siinä tulee ne kysymykset just vastaan, joita mä oon pohtinut ihan vitusti sitten jossain vaiheessa, kun mä mietin näitä käyttöliittymiä, niin oli just se, että no mistä me sitten tiedetään, että se ihminen oikeasti haluaa tehdä jonkun toiminnon, jos me niinku pystytään jossain vaiheessa ehkä lukemaan se ajatuksia, että okei, se haluaa siirtää tota ikkunaa tonne, ja sitten ehkä sen jälkeen se haluaa skaalata sitä pikkusen isommaksi. Niin mistä me tiedetään se, että se haluaa tehdä niin pelkästään sen niinku niistä impulseista. Mistä me tiedetään, että se ei ole vaan impulssi. Mistä me tiedetään, että me toteutetaan se käsky sieltä. Niin tää on varmaan semmonen, missä vaiheessa, kun me tää tietotekniikka kehittyy, niin tässä vaiheessa tullaan vittu suurten kysymysten ääreen, jotka on semmosia eksistentiaalisia ja sit semmosia hyvin semmosia niinku psykologisia siinä mielessä, että mistä me oikeasti tiedetään, että mikä osa siitä meidän aivotoiminnasta ja niistä kaikista käskyistä sitten, että jos miettii sitä, että jos sä nyt vaikka esimerkiksi ajattelet sitä, että mä suljen tämän videon, niin mikä osa siitä, että sä ajattelet sitä, niin päätyy sitten siihen sun toimintaan oikeasti, että sä suljet sen, sä ymmärrät sen, että kaikessa toiminnassa on aina se, että sun ajatukset ja toiminta on jossain määrin vähän ristiriidassa, niin jos me pyritään luomaan tämmönen käyttöliittymä tai ylipäätänsä järjestelmä, joka toimisi näiden ajatusten avulla, niin mistä me tiedetään, että se sun ajatus on se, mitä sä haluat tehdä, niin tässä vaiheessa me joudutaan ylipäätänsä tutkimaan ihan hirveästi sitä, että mitä ihmiskäytös ylipäätänsä on ja miten tämä toimii,
että tämmöinen kaikki olisi mahdollista. Mutta mun juttu sijoittuukin tonne ihan far futureen, että tää on aika pitkäaikaista tulevaisuutta silleen. Yksi juttu mun pitää vielä alt-realitystä heittää, niin on se, että ihmiset pystyy alt-realitystä ostamaan just prosessointitehoa, esimerkiksi jos haluat enemmän prosessointitehoa, se on kaikki tämmöisiä pläänejä, joita sä voit ostaa. Et periaatteessa niin kuin tietotekniikka on tässä vaiheessa hyvin skaalautuvaa, ja tarvii enää tehdä silleen, että et ostaa sen vitun kalliin prossun siihen koneeseen ja kaikkea muuta. Et sä voit ostaa sitä laskentatehoa silloin, kun sä tarvit sitä, ja silloin kun sä et tarvi sitä, niin sit sä et tarvii sitä. Tallennustilaa sama juttu. Kaikki tällainen on niinku kaikki toimii täysin siinä pilvijärjestelmässä, että ihmisillä, koska ei ole enää mitään tietokoneita, niin ihmisillä tuskin on asennettu niitten niinku sisään mitään muuta kuin se juttu, joka on se niinku se päätepiste. Jokainen ihminen on se eräänlainen päätepiste tälle järjestelmälle. Ja sitten ne on kytketty sinne ytimeen sitten, mikä tekee sen, että niin kuin tämä nyt on vaan burgerointia tässä vaiheessa, mutta jos jokainen ihminen on kytketty sinne ytimeen, niin periaatteessa ihmisten ei tarvitse olla kytkettynä toisiinsa. Ymmärrät sen, että Jos kaikki tietokoneet on kytketty johonkin yhteen purkkiin, niin silloin niiden tietokoneiden ei tarvitse olla kytkettynä toisiinsa, koska ne on kytketty siihen purkkiin, jonka kautta ne on yhteydessä toisiinsa. Niin tälleen luultavasti alt-reality toimisi silloin, mutta tästä tulee sitten se, että okei, mitä jos se purkki menee nurin. Tai mikä lieneekään tätä supermasina sit onkaan, niin näitä pitää vielä ajatella tässä jutussa, mutta tämä oli mun visio siitä, että mä voisin nimetä videon vaikka sille, että visioni tulevaisuuden sosiaalisesta mediasta nimeltä Alt Reality. Jotain ihan vitus on. Jotain sellaiseksi mä nimeän tämän videon, mutta ei mulla muut silleen ollut tästä sanottavaa. Kiitos, että katsoitte. Moi.